No, 1-1 sarjakärkiä vastaan kotona. Ihan ok pinna, hyvä alakupelille. Ja sitten Kotka pääsi peliin mukaan ja näytti, että miksi ne on nousemassa Veikkausliigaan. Että vahva porukka oli tuota vastassa. Ja... Mutta no, ihan ok tyytyväinen voi olla. Mielellähän tästä olisi voiton ottanut, mutta ei me edelleenkään tuota helpolla hävitä enää näitä pelejä. Että meillä on vahva porukka kasassa ja henkisesti vahvia jätkiä. Ja tänään tasattiin pisteet. Hyvää matsia. No ei, tuohon kerrankin samaa mieltä Pehun kanssa, että tuota, ensimmäinen 25, no 30 minuuttia varmasti niin hyvää peliä, että me paremmin pystytään, kauhean paljon paremmin ainakaan pystytään pelaamaan. Saatiin Kotka kyllä riisattua aseesta, sen jälkeen kaveri pääsi niin peliin mukaan, näytti miksi ne on näin kova joukko, miksi ne on sarjan kädessä. Ja sitten toisella jaksolla sitten oli monenlaisia juttuja ja monenlaisia tapahtumia, että kyllä tässä tilalla kun katsoo tuota otteluvideota, niin se voi olla, että muutamakin rosana kotona tulee, mutta että sitä varten on eristeet on kotia tehty. Että jatketaan tästä, otetaan taas siitä hyviä asioita mukaan ja ollaan seuraavassa pelissä vielä parempia.